Tervetuloa mun Stadi AO-video. Kamera. Camera angle, eli kamerakulma. Mut tää kamera maksaa 4000. Lower view recording, jotas mä kuvasin rappusi. Mutta hei, on saanut tollasia kuvia, mitä mä oon kuvannut mun koulusta. Tässä on mun parhaat kuvat. Ja tässä on mun paras video. Look at those chickens, mate. Tästä alueesta mä kuvasin, että tää meri tai Suomesta otettu. mutta hei, että mä oon pari kuviakin parempi ottanut edes tää. Aika hieno repu. Mun parhaat kuvat, mitä olin ottanut 2023. Kolme kappale 5 €. Hieno metrokuvat, joo. Itse olen ottanut tää hyvää luonnosta ja seinäkuva, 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 perkele seinäkuva ja seinäkuva ja seinäkuva ja täällä. Kun yritin kuvaa, että siellä oli tosi kylmä. Mut yritettiin kuvaa sisällä, paitsi oli pakko mennä ulos sitten mun kaverin kaa, että no joo, että niin, että tonne mä menen. Ja tosta tunnelista me mennään, kävelen hitaasti mun kaverin kaa. Jota olen oppinut tosi paljon koulusta, että jota on vuosi ollut koulussa, että olen paljon juttuja oppinut esim. Kuva on meidän lemmikkei. Salakuva itseeni. Ja oli hauska tehdä näyttää, kiitos. Stadina. Look at those chickens, mate.